Tervetuloa seuraamaan Pro-viemäriaukaisupumpun käyttöä. Avaamme nyt Tukoksen keittiön lavuaarin viemäristä. Aloitamme sen seuraavalla tavalla. Ylivuotoaukko suljetaan ilmastointiteipillä. Kas näin. Laitamme sen tuohon kätevästi. Asetamme suuttimen viemärin päälle ja vedämme. Mitä todennäköisemmin viemäri on avautunut. Kokeillaanpas. Vetää. Pro-viemärin aukaisupumppu on oiva tapa ja ekologinen tapa avata tukoksia viemäreistä. Seuraavaksi siirrymme avaamaan lattiakaivoa lattiakaivosuuttimella. Noin asetetaan lattiakaivosuutin lattiakaivon päälle. Ja tällä samalla lavuaarisuuttimella asetetaan se tiiviisti tuon lattiakaivosuuttimen päälle ja vetästään reippaasti näin. Ja yhdellä vedolla viemäri on ihan varmasti auki. Vetää. Mikäli tukos on WC-pöntössä, asetetaan WC-pönttösuutin paikalleen, ujutetaan pumppu paikoilleen ja nykästään ylöspäin. Noin. Ja sinne aukesi. Vetää. Näin on nähty, miten viemärit avataan tosi tehokkaasti Pro-Mario-pumpulla. Muista säilyttää suuttimet ja pumppu samassa paikassa, niin ne on aina sinulla käytettävissäsi. Voitko laittaa muuten oven kiinni?